Paperin lisääminen HP LaserJet MFP 232-237 M232e-M237e tulostin sarjaan. Kun olet ottanut tulostimen pakkauksesta, lisää syöttölokeroon paperia ja asenna lokeron kansi. Kytke tulostimeen virta painamalla virtapainiketta. Laske paperin syöttölokero alas. Työnnä paperin leveysohjaimet leveimpään asentoonsa. Lisää enintään 150 paperiarkkia syöttölokeroon tulostuspuoli ylöspäin ja työnnä paperia sisäänpäin, kunnes se pysähtyy. Siirrä paperin leveysohjaimia, kunnes ne lepäävät nipun reunoja vasten. Jos lokeron kanta ei ole vielä asennettu, laske se paperipinoon päälle ja työnnä sitä eteenpäin, kunnes se napsahtaa paikoilleen. Vedä sitten tulostusalusta ulos.